Ärsyttävä kello. Kuulit säkin sen? Jep, se on sellainen kello aina. Valmis se tuli. Nyt sit syömään. Joo, mennään. Joo, otta. No, hyvä näköistä taas. Oota. Ai, taasko sä teräsit mua? Sori. Huomenta. Huomenta äitiäis. Sori, unohdin. Huomenta äiskeistä. Mitäs te tänään tehdä kun on viikonloppu? No, niin. Me ajattelin ainakin äitisi kanssa mennä tuonne trooppiselle saarelle Teneriffalle vai? Jep, just sinne. Pääsis mukaan sinne? Please, mekin halutaan sinne. No okei sitten. Vai mitä kulta? Kyllä se päästä sitten. Kunhan olette kiltisti sitten. Joo. Kiitti, ootte päästei. Ja niin. He lähtivät Teneriffalle ja vuokrasivat sieltä hotelliin. Paikalla ollaan lapset. Vihdoinkin. Lento oli liian kauan. Me olimme vielä tunnin niin kuin myöhässä. Eikö se ole aika kamalaa, äiti? On se aika kamalaa, mutta ei sille voi mitään. Mennään sisään. Wow, mikä paikka. Tää on ihan hirveä ihana paikka. Oikeesti, mä en voi kestää. Ihana. Helppo sun sanoa. Samanlainen kuin meidän koti. Äiti, et sä tullut parempaa hotellia? No eikö tämä kulta käy? No käy. Kunhan vitsailin. Missä mun huone? Tuolla. Kuten siskollasikin. Okei. Kiitti. Mä nukun täällä. Hui. Ja mä nukun alhaalla. Hetkinen. Mikäs tämä on? Wow. Mä nukun hissin päällä. Epistä. Au. Mutta siistiä. Kuitenkin. Lasit on taas päässä. Jaas. Mut mä pidän niitä. Muuten, kuulitko sisko, että tänään on ilotulitus illalla? Oikeesti? Kylläpä kyllä. Eikö se aika siideä? On. Mutta niin, mennään nyt syömään. Ok, moi. No. Hei, tämä on vinkkiäksi. Tää keltainen. No, maistan kuitenkin. Nam, hyvä. Ihan hirveän hyvää. Nam, kiitos. Hetkinen, ettehän te syönyt niitä keksejä vielä? Pinkki, keltainen. No, mutta kiitos kuitenkin. Mennään sisko leikkimään tuonne. Ei leikkimään, vaan uimaan. Joo.